Tervehdys! Mitäs täällä tapahtuu? Mitäs täällä? Täällä voi ostaa 2 eurolla hyvät energiaa tukea solidaarisuuden työtä. Hienoa. Entäs täällä solidaarisuuden osastolla? No täällä voi sitten tilata solidaarisuuslehdet tai sitten voi tilata solidaarisuuden uutiskirjeen ja tilanne sitten saa mukaan tämmöisen solidaarisuuden avainkassin. Ja sitten täällä voi toki ostaa meidän muitakin tuotteita.